No niin, hyvää huomenta kaikille, hyvät ystävät ja hyvät kumppanit. Minä olen tottunut sanomaan kumppanit, kun olen ollut tätä alkoholiohjelmaa vuodesta 2002 suunnittelemassa ja tekemässä. Tämähän on nyt jatkoa tälle alkoholiohjelmalle ja ensiksi siltä varalta, että Juhani ehdit lähteä tässä välissä, niin mun täytyy sanoa sosiaali- ja terveysministeriön näistä alkoholia ja erityisesti alkoholiasioista ja alkoholiohjelman tavallaan historiasta ehkä parhaiten STM:ssä tietävänä, että niihin haasteisiin ja niihin toivomuksiin, mitä ministeriössä on ollut tämän lain valmistelussa ja suhteessa alkoholiohjelman kehittämiseen tähän, niin olette vastanneet erinomaisesti. Tässä siis kiitokset paitsi THL-johdolle, niin myös kaikille niille THL:n sekä entisille että nykyisille työntekijöille, vastuussa oleville tutkijoille, ehkäisevän päihdetyön kehittäjille ja erityisesti sitten vielä A-joukkueelle, eli aluehallintovirastojen ihmisille. Tämä, mitä mä nyt esittelen teille, on teille monelle hirveän tuttua, mutta tämä on mulle itselleni tavallaan ollut myös sellainen matka, jossa mun on pitänyt itselleni, kun olen juristi ammatiltani, niin opetella, mistä on kysymys ehkäisevässä päihdetyössä ja nyt toivotan teidät tervetulleeksi tälle matkalle tavallaan uudestaan. Jos on hyvä muuten matkakohde, niin monet käy uudestaan näillä matkoilla. Tässä on nyt tietysti tämä, millä tämä on ainoa kalvo itse asiassa, jossa puhutaan haitoista. Eli tässähän on historia se, että Englannissa on sellainen huumausainelaki, jossa on jaoteltu huumausaineet erittäin vaarallisiin ja vähemmän vaarallisiin. Ja jotta se voitaisiin tavallaan se analyysi tehdä, niin täytyy tietysti yrittää sitten skaalata, siis erilaisia huumausaineita. Tässä on siis tämmöinen asteikko, jossa oikealla X-akselilla on se haitta erilaisilla kriteereillä, muistaakseni vajaa 10 kriteeriä, siis elinvaurioista ja muista tämmöisistä lähtien niin skaalattuna, millaisia haittoja syntyy käyttäjälle, tämän huumausaineen käyttäjälle. Ja sitten toisaalta Y-akselilla on sitten tavallaan skaalattu sitä, että millä tavalla syntyy haittaa muille kuin käyttäjille, yhteiskunnalle laajemmin, lähipiirille, rikollisuushaittoja, väkivaltahaittoja ja tällaisia asioita. Ja nyt tietysti, jos te katsotte tuosta, voi sanoa, että lähestulkoon, niin kuin, mitä enemmän mennään koilliseen, niin sen vakavammasta niin kuin haitasta ja aineesta on kysymys. Ja siellä on tietysti erottuu nyt sitten alkoholi tuolla ylhäällä ja tupakka tuossa kokainin ja kannabiksenkin välissä. Eli tämä on se lähtökohtatilanne, josta lähdetään kysymään, että tarvitaanko ehkäisevää päihdetyötä. Tarvittaisiko kaikkia niitä mahdollisuuksia, kaikkia niitä toimijoita, jotka voi vähentää näitä haittoja. Ja siis se vastaus on mulla ollut, että kyllä. Lyhyesti tämä historia, jossa nyt tätä matkaa tehdään. Hallituksen esityksestäkin sinne on lyhyesti mainittu se, tavallaan se lähtöpiste, eli meidän kieltolakihan on vuodelta 1922. Kieltolaki tuli voimaan itse asiassa 1919, mutta se säädettiin ensin asetuksella ja vuoden 1922 kieltolaissa on jo sitten mainittu raittiustyö, joka kuuluu kuntien tehtäviin. Se väkijuomalaissa 32 ja alkoholilaissa 68 uudistettiin se maininta ja sitten vuonna 1982 säädettiin tältä kaikelta pohjalta raittiustyölaki ja raittiustyöasetus. Ja kuntiin tuli siis pakolliset raittiustyölautakunnat silloin vuonna 1982. Olemme siis tässä edenneet nyt sitten tähän vaiheeseen, jossa tavallaan kuntien tehtäviä tietysti ei enää ole niin paljon, siis ei ole määritelty tavallaan lautakuntien pakollisia nimiä tai pakollisia tehtäviä, vaan tällä hetkellä kunnat tietysti päättää itse näistä asioista. Ja sitten samassa yhteydessä perustettiin päihde- ja raittiusasiain neuvottelukunta, jonka voi sanoa tietysti, että hautajaisia me tänään myös vietetään, eli siitäkin minulla on ollut ihan ilo päästä osalliseksi silloin 2000-luvun alussa, kun mä tulin näihin hommiin. Eli päihde- ja raittiusasiain neuvottelukuntakin on varmaan niin kuin matkanut sen oman tavallaan niin kuin kulkunsa. Jos ajatellaan tässä, täälläkin on paikalla ihmisiä, jotka on ollut päihde- ja raittiusasiain neuvottelukunnassa mukana silloin, kun esimerkiksi päihdehuoltolakia vuonna 1986 valmisteltiin. Sitten 2000-luvun alussa, kun
Suomessa jouduttiin erityisesti alkoholipuolella suuriin haasteisiin matkustajatuonnin vapautumisen ja alkoholiveron verotuksen alentamisen myötä. Päihde- ja raittiusasiain neuvottelukunnilla oli vielä sellainen vaihe, jossa se oli hyvin aktiivinen, pyrki vaikuttamaan esimerkiksi alkoholiverotukseen, alkoholimainontaan. Antoi hyvin vahvoja julkilausumia esimerkiksi alkoholimainonnan rajoittamisesta. Mutta sitten tavallaan tapahtui sellainen ehkä semmoinen alamäki. Eli päihde- ja raittiusasiain neuvottelukunnan painoarvo laski monesta syystä. Yksi syy on varmaan se, että neuvottelukunnan tavallaan mukaan tuli vahvempi teollisuuden ja alkoholielinkeinojen edustus kuin mitä aikaisemmin oli ollut. Ja ehkä voisi sanoa näin, ihan jos virkamieheltä sallitaan, että monet poliittiset puolueet myös tavallaan laski sitä rankkausta, jolla puolueet nimittää sinne neuvottelukuntaan omia ehdokkaitaan. Eli jos aikaisemmin oli jopa ministeritason tai entisiä ministeritason poliitikkoja neuvottelukuntaan nimitetty, niin siirryttiin vähitellen sellaiseen tilanteeseen, jossa edes kansanedustajia ei enää puolueista nimitetty, vaan ihan muita poliitikkoja, jossa sinänsä voi olla ihan arvoa, mutta sillä tietysti valtakunnan poliittisella kannalla sillä on merkitystä. Eilen oli siis viimeinen päivä, jolloin meillä vielä lainsäädännössä oli päihde- ja raittiusasiain neuvottelukunta, tänään meillä ei sitä enää ole. No vuonna 2011 hallitusohjelmassa todettiin ihan suoraan, annettiin ihan selkeä toimeksianto, jota muuten tällä hetkellä hallitusohjelmissa ei niinkään ole näitä selviä toimeksiantoja, mutta tässä todetaan ihan selkeästi, että uudistetaan raittiustyölaki kunnissa tehtävän päihdetyön kehittämiseksi. Siis nämä selkeät toimeksiannot liittyvät tietysti ennen kaikkea siihen, että nykyisessä hallitusohjelmassa ei ole kauhean selkeitä toimeksiantoja päihdepolitiikasta ainakaan. Ja 2013-2014 täälläkin on ihmisiä mukana, jotka oli tässä työryhmässä, eli STM:ssä perustettiin tätä uudistusta valmisteleva työryhmä. 2014 annettiin lausunto, tai lähetettiin tämä ehdotus lausuntokierrokselle, ja hallituksen esitys annettiin silloin 2014. Mutta nyt tulee kaksi kalvoa, jotka on historiallisia, ei muuta kuin sillä tavalla, että ne ovat vanhoja. Ensimmäinen kalvo on ihan tehtykin tuollaisella vähän niin kuin vanhahtavalla fontilla tai vanhahtavalla värillä. Tässä nämä seuraavat kaksi kalvoa on sellaisia, mitä mä oon jossain siinä vaiheessa, kun tätä lähdettiin tavallaan tätä raittiustyölain uudistamista, EPT-lain uudistamista miettimään. Siinä tietysti kuvataan sitä, miten se raittiustyölaki on vanhentunut, vaikka hyvää työtä tehtiin ja tehdään tietysti edelleen, mutta tehtiin eri kunnissa. Tässä näkyy tavallaan se ajatus, että meillä oltiin STM:ssä huomattu, että kun tämä laki oli vanha, sen nimi oli vanha, sitä ei tunnettu kunnissa, se johti siihen, että tavallaan tämmöinen, voisiko sanoa valtakunnallinen kansalaisten tasa-arvo myös siinä, että millä tavalla ehkäisevään päihdetyötä tehdään eri alueilla ja eri kunnissa, oli heikentynyt. Eli joissakin kunnissa tehtiin hyvää työtä, mutta ei kaikissa kunnissa. Eikä ollut tavallaan sellaista yhteistä näkemystä siitä, että millä tavalla ehkäisevää päihdetyötä pitäisi tehdä. Tässä nyt oli sitten nämä perusasiat, jotka esimerkiksi tuo jälkimmäinen kohta, niin se ei ole varsinaisesti muuttunut tässä uudessa laissa. Mä käyn hyvin nopeasti läpi tässä esityksessäni myös sen lain, koska mun otsikko oli, että mikä on tämän työn perusta. Mutta sitten tässä on tavallaan tämmöinen, sanoisinko mä nyt, että tämä on vuodelta 2000, ehkä 12 jopa. Eli jopa ennen kuin tämä työryhmä perustettiin, ja mä rupesin itselleni tekemään tämmöistä kalvoa, jossa mä yritin kuvata itselleni, jotta mä saisin selvää jotain tästä asiasta, joka ei ole niin kuin varsinaisesti mun työtehtävä, siis mun osaamisalueeni ytimessä. Ja tämä, jos te näette tästä, niin tässä mä oon yrittänyt tavallaan kuvata sitä, että jos ehkäisevä päihdetyö on tommonen, nyt pahoittelen sitä, että siinä on siilo, kun nykyään aina sanotaan, että pitäisi päästä pois siiloista, mutta se oli silloin 2012 mulle semmoinen tapa, jolla mä yritin visualisoida tämän asian, että kunnan tehtävät on iso siilo, ja sitten siinä on osa on tätä ehkäisevää päihdetyötä. Nyt jos tuon haluaisi tehdä uudestaan, niin tuossa voisi olla vielä semmoinen välikokoinen siilo tuossa, ja siinä olisi hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen, jonka sisällä tämä ehkäisevä päihdetyö olisi. Et mä yritän avata tätä ajattelua tämmöisen kuvan avulla. Ja silloin tavallaan sitten syntyi ensimmäisenä ajatuksena se, että jos meillä oli silloin raittiustyölaki, niin ehkä se nimi ei ole raittiustyölaki enää jatkossa, niin kuin se nyt ei sitten olekaan, että laki ehkäisevästä päihdetyöstä oli se kysymysmerkki, jonka mä kirjoitin ensimmäisenä tähän.
Ja sen jälkeen mä rupesin miettimään, että mikä se soveltamisala olisi, mitä aineita siinä olisi, mitä olisi ne tavoitteet, mitä siellä olisi, joihin palataan, kun mä parilla kalvolla näytän sen lain, ja mitä roolitus on. Ja siinä kohdassa ensimmäisenä nyt pitää huomata, että raittiustyölaissa Kansanterveyslaitoksella tai Stakesilla tai Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella ei ollut mitään lakisääteistä roolia. Ja nyt pitää nostaa tavallaan esille taas tässä puheenvuorossa se, että kun mä sanoin, että te olette täyttänyt ja jopa ylittänyt ne kaikki toivomukset, mitä STM:ssä on ollut, niin tässä on nimenomaan vielä kysymys uudesta tehtävästä tällä virastolle, tällä laitokselle. Eli THL tuli tähän ihan, voi sanoa, että se oli niin kuin välttämättömyys, koska sosiaali- ja terveysministeriöllä ei ole asiantuntemusta ja osaamista toimia tämmöisen toiminnan ohjaajana ja koordinoijana ja tavallaan mahdollistajana koko valtakunnan tasolla. Ja sitten tietysti tässä nyt avaan sitä ajattelua, joka tässä on taustalla, että mitä siinä ehkäisevässä päihdetyössä sitten on. Ja mä itse näin siinä tavallaan kolme asiaa, joista toi ensimmäinen on itse asiassa se, josta raittiustyölaissa oli vähän kärjistäen ja vähän ehkä rumasti sanottuna, niin ehkä eniten kysymys. Ja jopa joillekin ainakin, jopa yksinomaisesti kysymys. Eli raittiustyöllä aikaan, ehkäisevällä päihdetyöllä, jos sitä käsitettä vielä oli samassa merkityksessä kuin nyt, mutta sillä monet käsitti, varsinkin siis historiassa, 70-luvulla, 80-luvulla vielä, että se on valistusta. Siinä valistetaan ihmisille päihteistä. Ja siitä se alkoi se kehitys vähitellen Stakesin aikana. Ja nyt me ollaan päästy tilanteeseen, jossa me itse asiassa voidaan puhua ehkäisevässä päihdetyössä paljon muustakin kuin valistuksesta, jonka olen siis tuohon laittanut nimenomaan ihan tarkoituksella lainausmerkkeihin, koska kysymys on oikean tiedon antamisesta. Siis voi sanoa, että sekä niin kuin väestötasolle että sitten yksilöille. Jossa on pieni ero siis väestötasolla, yleisellä tasolla ja yksilöille vaikkapa sitten kohdennetustikin sitä oikeaa tietoa siitä, että mistä päihteissä on kysymys ja millaisista haitoista on kysymys ja millä tavalla niitä voidaan ehkäistä. Sitten tavallaan se kysymys valkeni, että ehkäisevässä päihdetyössä on kysymys tavallaan juuri siitä, mikä on nousi silloin 2006 Suomen EU-puheenjohtajuuskauden aikana tämmöiseksi sloganiksi. Eli Health in All Policies, HIAP. Eli siitä, että terveysasiat eivät ole vain sosiaali- ja terveysministeriön tai THL:n tai sen kunnallisen terveydenhuollon tai sosiaalihuollon asioita, vaan ne kuuluvat niin kuin kaikille hallinnonaloille, mitä missäkin hallinnon tasolla on. Ja sitten tietysti siinä kohdassa, kuten olen jo aikaisemminkin sanonut, niin tavallaan se kruununjalokivi, jonka mä itse koen, että ehkäisevä päihdetyö on synnyttänyt, niin on tämä pakka ajattelutapa ja se mahdollisuus, jolla pyritään niin kuin lähiyhteisöissä parantamaan ennen kaikkea nyt sitten niitä asioita, joista tässä näissä aineissa, alkoholi, tupakka, huumausaineet, rahapelit on kysymys. Eli siitä, että yhteiskunnalla on jo lainsäädäntö, jolla pyritään vaikuttamaan näiden alkoholin, tupakan, huumausaineiden ja rahapelien kysyntään ja tarjontaan, erityisesti myös tarjontaan, ihan lainsäädäntötasolla, jopa hallinnollisilla menettelyillä, lupamenettelyillä, valvonnoilla, kriminalisoinneilla, niin on olemassa sitten mahdollisuus, jolla viedään se tavallaan se lainsäädäntö ja se valvonta niin lähelle kansalaisia kuin mahdollista ja pyritään perustelemaan sitä, että miksi nämä on tärkeitä asioita ja millä tavalla niitä lakeja sitten parhaalla tavalla voitaisiin noudattaa. Nämä kolme asiaa tavallaan nousi silloin esille ja sitten toisaalta tiedettiin, että voi tulla alkoholilain uudistus, voi tulla järjestyslain uudistuksia ja se oli tavallaan semmoinen kohta, joka ei ole ihan vielä selvennyt, mutta tämä on siis vanha kalvo. Ja sitten kun ruvetaan tekemään näitä erilaisia, niin nähdään, että se Health and All Policies -näkökulma näkyy täällä yleisissä kunnan tehtävissä ja sitten toisaalta täällä toisella puolella esimerkiksi siinä kohdassa, jossa puhutaan vaikka pakkatoiminnassa siitä, että millä tavalla edistetään vastuullista elinkeinotoimintaa tai millä tavalla ollaan yhteydessä esimerkiksi poliisin kanssa, että millä tavalla poliisi toimii. Tässä yhteydessähän mä oon sanonut, nyt on taas tilaisuus, mahdollisuus sanoa, että esimerkiksi Yhdysvalloissa sellainen kansalaisjärjestö kuin Mothers Against Drunk and Driving perustuu juuri siihen, vähän niin kuin pakkatoiminta, että on olemassa kansalaisten, tässä tapauksessa äitien, omista tarpeista lähtenyt järjestö, täysin yksilöllinen ja yksityinen non-governmental organization,
jonka tavoite on esimerkiksi se, että ne ottaa yhteyttä oman alueen sheriffiin ja sanoo, että me vaaditaan, että teidän täytyy valvoa näitä rattijuoppolakeja, koska meillä on nämä lapset ja meidän opiskelijat, joiden niin kuin tavallaan terveydestä ja turvallisuudesta me ollaan huolissamme. Eli tavallaan se, että myös poliisi Suomessa, niin kuin Yhdysvalloissa sheriffi, niin niillä on tehtäviä, mitä niiden pitää laissa valvoa, niin varmaan siis satoja, jollei tuhansia. Ja silloin se kysymys, että mihin ne painottaa, mitä ne painottaa, niin on itse asiassa myös sellainen asia, josta voidaan keskustella yhteisössä. Tämä oli siis se historiallinen kalvo. Ja nyt me mennään sitten sitä kohti, että nyt eletään aikaa, jolloin tämä laki ehkäisevän päihdetyön järjestämisestä, joka nimi sille sitten tuli, niin on nyt sitten tänään ensimmäistä päivää voimassa. Tuossa kalvossa näkyy, mitä kaikkia muita muutoksia meillä on edessä ja osittain myös toteutunut. Eli meille on viime vuonna jo tullut uusi kuntalaki. Nyt meillä uudistetaan tätä. Mä en tiedä, tuleeko sen nimi olemaan laki sosiaali- ja terveydenhuollon järjestämisestä, mutta siis työnimenä se tulee olemaan. Se tulee johtamaan terveydenhuoltolain muutoksiin, vaikka terveydenhuoltolaki on vasta 2010 säädetty. Sosiaalihuoltolaki uudistettiin juuri 2014. Ja nyt sitten 86- ja 90-vuosilta oleva päihdehuolto- ja mielenterveyslaki nyt todennäköisesti saatetaan yhdistää. Siis tällä hetkellä ainakin niin kuin virkamiestasolla puhutaan, ei ole varsinaisesti valmistelua aloitettu, mutta puhutaan siitä, että tässä on kysymys päihdehuollossa ja mielenterveysasioissa, on kysymys sellaisesta kokonaisuudesta, jossa voidaan miettiä, että onko jotain erityistä syytä, miksi näistä asioista pitäisi säätää eri laeilla, kahdella eri lailla. Vai onko kysymys siitä, että jos me tarvitaan erityinen laki tätä asiaa varten, niin itse asiassa niillä on enemmän yhteistä kuin eroa päihdehuollolla ja mielenterveyshuollolla. Ja näihin molempiin, näihin myös liittyy tietysti ehkäisevä työ sitten esimerkiksi mielenterveyspuolella vielä erikseen, vielä ehkäisevä mielenterveystyö, josta varmaan pitää lainsäädännössä säätää. Päihdehuollossa tietysti voidaan sanoa, että meillä on jo sitten laki ehkäisevän päihdetyön järjestämisestä, jolloin esimerkiksi voisi ajatella, että siinä uudessa laissa pysyttäisiin viittaamaan siihen, mikä on jo tässä säädetty. Ja sitten tietysti hirveän kiinnostavaa tulee olemaan se, minäkin olisin nyt muuten hirveän kiinnostunut tietää, mitä uudelle alkoholilaille tulee tapahtumaan, mutta en tiedä vielä. Eli poliittisia päätöksiä näistä asioista, siis alkoholilainsäädännön valmistelusta, siis niistä linjauksista, mitä tässä yhteiskunnassa näissä asioissa tehdään, niin ei ole vielä olemassa. Tupakkalaki tulee nyt joka tapauksessa, siinä lukee jo 5/2016, eli uusi tupakkalaki tulee olemaan tulee voimaan toukokuussa 2016. Siinä on lausuntokierrokset pidetty ja muistaakseni tammikuun loppupuolella niin hallituksen esitys annettaisiin eduskunnalle sieltä meidän yksiköstä. Mutta tämän siis kalvon tarkoitus oli näyttää teille, että sen lisäksi, että me ollaan uudistettu nyt ehkäisevää päihdetyötä koskeva lainsäädäntö, niin meillä on sekä vanhoja muutoksia että tulevia muutoksia hirveän paljon tässä. Näillä on kaikilla siis vaikutukset myös siihen, että kuinka vahvaksi tämä perusta, joka ehkäisevälle päihdetyölle on nyt annettu, niin tulee muodostumaan. Aha. Mulla on siis oma aikataulutus. Hyvin nopeasti. Laissa on kysymys siis siitä, että me puhutaan alkoholista, tupakasta, huumausaineista, muihin päihtymiseen käytettävien aineista, rahapelaamisesta. Ja itse asiassa voin sanoa myös viitaten Tuomas Pöystin esitykseen, että hallituksen esityksen perusteluissa on todettu, että koska kysymys on niin kuin tavallaan sellaisesta työstä, jonka yhteisiä piirteitä on juuri esimerkiksi riippuvuuksien hallinta ja hyvien käytäntöjen kehittäminen näiden riippuvuuksia aiheuttavien tai riippuvuusongelmien niin kuin hallitsemiseen, niin siellä todetaan, että voidaan puhua myös laajemmin toiminnallisista riippuvuuksista, esimerkiksi tämmöisistä niin kuin ei-rahapelipelaamiseen liittyvistä kysymyksistä. Niillä on siis paljon yhteistä. Laissa tarvitaan ensin määritteitä. Tässä tapauksessa puhutaan päihteistä, puhutaan ehkäisevästä päihdetyöstä, on hyvin laajat määritteet ehkäisevästä päihdetyöstä, kaikki se toiminta, jolla voidaan vähentää haittoja. Se, mistä tässä nyt on sitten punaisella merkitty, sen lisäksi, mitä Juhani Eskolakin puhui, että tässä kysymys on nimenomaan juuri tieteellisestä näytöstä ja hyvien käytäntöjen korostamisesta, niin nyt on nostettu esille se, että tässä politiikassa pitää ottaa huomioon myös ne haitat muille. Siinä on siis muutos tähän edelliseen. Ja
Ja jos me ajatellaan esimerkiksi, nyt mun on ihan pakko tämä näyttää, joka on vanha juttu. Meillä on siis Juho Rissanen, joka toimii tai oli Suomen taiteen kultakauden yksi edustaja, ja hänen suunnitelmansa oli, että tästä olisi tullut triptyykki tästä teoksesta, joka oli siis nimeltään lapsuuden muisto, eli hänen isänsä kuoli tuohon Kuopiossa järven jäällä, ja hän itse löysi hänen isänsä. Tässä on hän pienenä poikana, ja sitten tässä on äiti ja hän viemässä sitten sitä isän arkkua. Eli nämä haitat muille on ollut tässä yhteiskunnassa aina läsnä. Ja tavallaan sitten, jos ajatellaan sitä, että yksi Suomen kultakauden, niin kuin taiteen kultakauden vahvimmista edustajista olisi halunnut tästä tehdä niin kuin tavallaan päätyönsä, mutta tämä ei koskaan valmistunut. Eli hän ei saanut tätä sitten valmiiksi lopulta. Nämä on kaikki luonnoksia. Mä olin Johanna Korhosen entisen päätoimittajan tämmöisellä kurssilla, jossa tarkoitus oli kehittää kirjoitustaitoja. Ja hän aina sitten sanoi, kun hän luki meidän tekstejä, sanoi, että tämä on ihan epäselvää. Että kuka tekee mitä, on se hänen kysymyksensä. Ja nyt täytyy sanoa, että tuo 4 pykälä tietysti on sillä tavalla hyvin kirjoitettu, että siinä nyt sanotaan, että sosiaali- ja terveysministeriö tekee sitä, mitä sen kuuluu tehdä. Terveyden ja hyvinvoinnin laitos tekee sen, mitä juuri saimme myös lupauksia. Ja aluehallintovirastot ohjaavat sitten ja suunnittelevat ja kehittävät ja nimenomaan ohjaavat kuntia. Ja sitten kunta tekee näitä asioita. Eli siinä on nyt kysymys sitten siitä, että kunnalla on minimivelvoite olla tietoinen siitä, että mikä on se päihdetilanne kunnassa, minkä takia tätä työtä tehdään ja mihin voidaan esimerkiksi painottaa, jos kunnassa on jotain ominaispiirteitä. Sen minimivelvoitteeseen kuuluu jakaa sitä tietoa. Tuossa luki siis siinä kalvossa suluissa, lainausmerkeissä valistaa. Ja sen tehtävä on tukea siinä omassa organisaatiossaan kaikkea sitä osaamista, jolla voidaan vähentää alkoholihaittoja. Ja tehdä se kunnassa, siihen Health in All Policies, mahdolliseksi. Ja sitten lisäksi sovittaa yhteen kunnan alueella sitä kaikkea työtä, mitä muut kuin kunnan omat virkamiehet ja viranomaiset voi tehdä ja järjestöt. Ja myös elinkeinoelämä. Eli tavallaan tähän lakiin on pyritty nyt kirjoittamaan se kunnan minimitehtävä, joka siellä on. Ja tästä vastaa sitten kuntalain mukaisesti kunnan omalla päätöksellä nimittämä toimielin, joka on yleensä siis lautakunta. Kuntalaista tulee sitten se, että mitä erilaisia elimiä siellä voi olla. Ja 6 pykälä saattaa saada vielä, eli se, että kunnan tehtävä on edistää myös väestön osallistumismahdollisuuksia, niin se saattaa saada nyt tässä alkoholilainsäädännössä uusia mahdollisuuksia. Siitä ei tiedetä vielä, mutta siellä voi tulla joitakin niitä asioita, joita siellä edellisessä kalvossa luki, että voisiko kunta esimerkiksi ottaa kantaa vaikkapa puistojuoputteluun, siis tehdä sitovia päätöksiä esimerkiksi siitä, että missä määrin puistojuoputtelu voi olla mahdollista. Laki tuli tänään voimaan, raittiustyölaki näki viimeisen päivänsä eilen. Viimeinen kalvo. Mun otsikko oli, että laki uuden työn perustana. Ja nyt voidaan sitten kysyä, että, tai jos minä kysyisin itseltäni, että onko nyt hyvä perusta päihdehaittojen ehkäisyllä, niin kyllä mä vastaisin, että on. Yksi hirveän tärkeä asia sille, sen lisäksi, että meillä on uusi laki, niin on se, että me saadaan tänään kuulla, millä tavalla ehkä tämä Terveyden ja hyvinvoinnin laitos on nyt sitten valmistellut tavallaan käyttöohjeet tälle laille. Siis tämä on niin kuin mun mielestä se ideaali tilanne, joka ylipäänsä niin kuin lain kirjoittajalla voi olla. Että laki voidaan kirjoittaa lyhyeksi, niin kuin te näitte. Se ei ollut pitkä laki. Siinä oli vaan tärkeimmät asiat. Se on se, mitä mä halusin. Ja sitten toisaalta se ei toimi se homma, jos ei sillä tuollaisella lyhyellä lailla ole sitten niin kuin järkeviä käyttöohjeita, jotka tehdään. Ja joita voidaan sitten muuttaa ja joita voidaan kehittää sitten niin kuin tiedon ja ajan kuluessa. Tämä haitat muille näkökohta, johon mä viittasin, niin on siis mahdollisuus sekä siis tavallaan siinä toiminnallisesti että myös niin kuin viestinnällisesti, eli perustelemaan sitä, että minkä takia tätä työtä tehdään. Ja niin kuin sanottu, mä sanoin tänne aikaisemminkin, niin tämä kruununjalokivi, joka ehkäisevässä päihdetyössä on, tämä paikallisen vaikuttamisen malli, niin on nyt tavallaan, se on ainoa, itse asiassa ainoa malli, joka siellä hallituksen esityksen perusteluissa erikseen mainitaan. Jos alkoholilain ja tupakkalain uudistukset nyt sitten tuo tähän mukaan lisää, niin se on niin kuin tavallaan se, osuu tavallaan semmoiselle perustalle ja rakenteelle, joka on valmis ottamaan vastaan kaiken mahdollisen niin kuin erityislainsäädännössä olevan tuen. No tämä viimeinen kohta, josta Tuomas Pöysti
puhu. Meillä oli mahdollisuus Tuomas Pöystin kanssa ennen hänen esitystään käydä lyhyesti läpi näitä asioita. Ja mun mielestä me oltiin, niin kuin, tai erityisesti voi tietysti sanoa, että hän oli aika minusta kivasti ottanut niin kuin, huomioon niitä asioita, joita tässä meidän työssä on. Ja täällä on varmaan mahdollisuuksia myös sillä tavalla, että kun hän pystyy vaikuttamaan siihen, että millä tavalla tätä sosiaali- ja terveydenhuollon uudistusta nyt sitten kehitetään, niin me saadaan sinne toimiva työjako ja sellaisia niin kuin pisteitä, jossa se kunnan tehtävä ja sitten toisaalta se itsehallintolakiin kuuluvat tai itsehallintoalueille kuuluvat sote-tehtävät on mahdollisimman saumattomia. Ja niin kuin sanottu, niin se mahdollisuus, joka siellä on, joka kuuluu minusta sekä ehkäisemään päihdetyöhön että sinne sosiaali- ja terveyspalveluihin, niin on juuri tämä varhaisen puuttumisen ja tupakasta vierotuksen, niin kuin tavallaan voisiko sanoa, että ne on niitä kruununjalokiviä, joita meillä niin kuin lainsäädäntö, tai sanotaan sosiaali- ja terveysministeriön tasolla on tarjota tähän työhön. Eli tämmöisiä toimintoja, joita voidaan tällä hetkellä vielä kehittää huomattavan paljon enemmän kuin mitä tällä hetkellä käytetään, sekä siis tätä varhaista puuttumista ja mini-interventiota alkoholiasioihin, että tupakasta vierotusta tupakkapolitiikassa. Kaiken kaikkiaan niin laki on nyt minusta hyvä perusta. Mä olen erittäin tyytyväinen siihen, että Terveyden ja hyvinvoinnin laitos on kirjoittanut hyvät käyttöohjeet tälle laille. Ja toivon, että kunnat saa siis sekä laista että näistä käyttöohjeista sitten sellaista voimaa siihen työhön, jota tässä nyt tarvitaan kaikkien näiden haittojen vähentämiseksi. Kiitos. Kiitos Ismo. Annetaan nyt jonkun kiireisimmän kysyä sinultakin yksi kysymys. Kuinka ollakaan nuori mies takarivissä? Ikinuori. Kunnalla on nykyisin kovin suuri rooli tässä uudessa laissa, niin miten paljon Kuntaliitto, THL tai joku muu instanssi on jakanut nykyaikaista tai uutta tietoa kuntakohtaisesti näistä asioista? Onko sitä saatavissa riittävästi kunnan isille? Nyt meni semmoiseen vaiheeseen, jossa mä en ole asiantuntija, mutta mulla on se käsitys, että jos te katsotte kaikki, joilla on kädessä, niin nyt tämä ohjelma, niin siellä muistaakseni siellä takaliitteessä on esimerkiksi niitä asioita, joita Terveyden ja hyvinvoinnin laitos pystyy jakamaan kunnille. Eli erilaisia päihdehaittaindikaattoreita ja erilaista niin kuin tietoa, jotka on siellä liitteissä todettu. Ja mä luulen, että Jaana Markkula pystyy niin kuin vastaamaan ehkä siinä, pystytkö sä vastaamaan osittain tähän, että siinä yhteydessä, kun sä puhut tästä ohjelmasta, eli sehän on nimenomaan, Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella on jo olemassa erilaista tietoa alkoholista, tupakasta, huumausaineista, rahapelaamisesta. Ja nyt tavallaan kysymys ei ole pelkästään siitä, että pitäisi nyt uutta tietoa tuottaa, vaan nimenomaan nyt tässä ohjelmassa mun käsittääkseni on kysymys myös siitä, että otetaan kaikki ne keinot ja kaikki ne tiedot, joita meillä on jo, niin vielä parempaan käyttöön ja levitetään niitä edelleen vielä paremmin kuin raittiustyölain aikaan tapahtui. Kiitoksia Ismo.